Mulla on aina outo, kun mikki on kiinni. Mä en ottanut sen annettua mukaan, kun se hajosi just ennen kuin mä olin nousemassa. Nyt on jotenkin alasta olo. Mutta kysymys kuuluu teille. Uskotko sä, että sä voit olla Jumalan käytössä? Uskotko sä, että Jumala voi olla kutsuja tehtävä sulle? Täällä on Pasi antaa tämmöisen 10 oppilaan vastauksen heti alkuun. Mulla on ihan pienestä asti ollut semmoinen jännä kiinnostus. Mä oon aina ollut kiinnostunut kaikista supersankarien elokuvista ja sarjakuvalehdistä ja niin edespäin. Mä oon lukenut niistä ihan pienestä saakka. Jotenkin niihin pystyy nuori mies samaistumaan ja lapsena varsinkin. Niissä on yleensä se tarina, että orpo lapsi saa jostain valtavat voimat haltuunsa. Orposta tulee ikään kuin Jumala, että pystyy yhtäkkiä vaikuttamaan ympäristöönsä. Ja mä en tiedä teistä, mutta yleensä enemmän kuin semmoinen olo, että mä repäisin mun paitani, niin sieltä alta paljastaisi semmoinen supermiehen S-logo. Ja mulla on just semmoinen olo, että mä olisin jäänyt kiinni kalsareillani Helsingin keskustassa ruuhka-aikaa. Mulla on enemmän semmoinen olo, että mä oon se orpolapsi. Ja mulla ei ole sitä, mitä siihen tehtävään, jonka Jumala on kutsunut, vaaditaan. Ja mä luulen, että monella meilläkin, jos et sä vielä usko, että Jumala on kutsunut tehtävä just sua vaikka, Jumala on tietyt ihmiset, tietty joukko, johon haluaa, että juuri sinä vaikutat, niin voi olla, että se syy siellä ei ole se, että Jumala olisi sua kutsunut. Ei ole se, että Jumala käskee sun päätös, vaan se syy siellä on se kalvon tunne, että mä oon kuin orpo. Se kalvon tunne, että musta ei ole siinä. Mä en voi olla niin kuin toi. Ehkä sä voitko niin kuin olla toi, mutta sä voit olla niin kuin sinä. Ja tää päivän raamatun paikka, jota mä haluan käsitellä tällä muistista, on Mooseksen kutsu. Ja te varmaan kaikki, suurin osa meistä varmasti on lukenut sen Mooseksen kutsun. Se lähtee siitä, että Jumala ilmestyi Moosekselle 40 vuoden yksinäisyyden, 40 vuoden murtumisen jälkeen. Ja siinä vaiheessa Moosekselle ei ole kauheasti niin luottamusta itseensä enää jäljellä. Ja Jumala sanoi Moosekselle, että minä olen ilmestynyt sinulle ja olen valinnut sinut vapauttamaan Egyptiin. Tiedätkö sä, että ketkä on ne ihmiset, jotka Jumala on kutsunut sut vapauttamaan, jota varten sä oot lähetetty niihin ihmissuhdeverkostoihin, missä ne vaikuttavat? Jumala kutsui Mooseksen ja sanoi, että hei, mä oon kutsunut sut vapauttamaan mun kanssa. Mooseksen ensimmäinen vastaus siihen Jumalan puhutteluun aika mielenkiintoinen. Mooses sanoi vaan, että kuka minä olen tekemään? Kuka minä olen? Kysyy. Ja Jumalan vastaus on vielä mielenkiintoisempi. Jumala vastaa, että minä olen sinun kanssasi. Se vähän niin kuin ohittaa Mooseksen kysymyksen ja vahvistaa sen, että hei, mä olen sinun kanssasi. Mutta jos sitä lukee tarkemmin, niin ehkä voi myös ajatella niin, että voi olla, että Jumala ei siinä ohittanutkaan Mooseksen kysymystä. Tätä kysymystä, kuka minä olen. Ja mä luulen, että aika monella meistä on nyt se kysymys. Kun me kuullaan täällä innostavaa opetusta ja huomenna kuullaan vielä lisää, voi olla tulee kaikenlaista haastetta tekemään sitä ja ryhtymään toimiin, ryhtymään rakentamaan Jumalan seurakuntaa, pienryhmiä, Jumalan palveluksia, tekemään evankeliointityötä, mitä ikinä se onkaan, mihin Jumala sua kutsuu. Ja Jumala sua kutsuu. Pyhä Henki tälläkin hetkellä täällä on näkymätön voima, joka kutsuu sinua, puhuttelee juuri sinua. Astumaan siihen, mitä Jumala on sinua varten. Mä en voi kertoa sinua, mitä se on, Pyhä Henki voi. Ja jos se Pyhä Henki voi, niin Markku Huhtola voi. Hän on nimittäin visionääri, jolla on paljon ajatuksia varmasti teidän kaikkien päämääräksi siitä, että mitä tässäkin kirkossa Hyvinkäällä Jumala voi tehdä. Ja hänellä on myöskin hyvä silmä nähdä, että mihin sä voisit just siinä suunnitelmassa mahtua. Mutta meitä estää monesta astumasta. Oli se sitten mitä tahansa, oli se sitten se astuminen meille sitä, että mennään ja koputetaan naapurimme ovea ja sanotaan, moi, me ei ole koskaan tutustuttu, mitä sun nimi on? Se voi olla ihan yksinkertainen pieni asia, mihin Jumala on kutsunut. Mutta se, mikä meitä estää, niin on yleensä se kokemus, että kuka minä olen.
En minä ole mikään. En mä voi sanoa, että joku muu voi tehdä. Marko voi tehdä sen, mutta en minä. Ja se Jumalan vastaus on aika mielenkiintoinen, koska Jumala sanoo, että minä olen sinun kanssasi. Ja se menee niin syvälle, koska Jumala vastaa siinä Mooseksen kysymykseen. Jumala sanoo, että sä olet se kaveri Mooses, jonka kanssa mä haluan olla. Ja jos me ymmärrämme se, että Jumala ensimmäiseksi haluaa olla meidän kanssa, haluaa suhteeseen meidän kanssa, niin se jo mullistaa meidän, pitäisi mullistaa meidän koko oma kuva ja itsetunto. Se, että hän on valinnut sut ja mut kuninkaalliseksi papistoksi. Ja vaikka me koko elämän vaan ylistettäisiin palvelaisi häntä, ja elettäisiin iloittaisiin riemuiksi hänestä, niin se olisi sen arvosta. Koska hän on niin suuri, hän on niin käsittämätön, suuri, mahtava, ihmeellinen Jumala. Ja hän sanoo juuri niille, jotka täällä epäilevät sitä, mitä mä voin tehdä, kuka mä olen. Ja hän sanoo juuri sinulle tämän, mä uskon, että sinä olet se, jonka kanssa minä haluan olla. Jumala haluaa viettää aikaa sun kanssa. Jumala haluaa olla sun kanssa. Hän ei halua kutsua sua enää palvelijaksi, vaan haluaa kutsua sua ystäväksi. Hän haluaa vetää sun lähelle. Ja ainoa yleensä, mikä estää, on se ääni, joka sanoo, kuka mä olen. Ei usko siihen. Niitä ihmisiä, jotka jotenkin empii omassa elämässään tai tunnistaa sen kalvan äänen, joka vie pohjaa pois ehkä kaikilta heidän olemiseltään tekemiseltään. Joka jokaisen lannistumisen jälkeen syyttää, lannistaa, valehtelee. Niitä ihmisiä, jotka kamppailee erityisesti tämän tunteen kanssa, eikä ole varmoja siitä, että kutsutko sä heitä. Me pyydän, että erityisesti näille ihmisille sä nyt puhuisit Herra. Ja ihan omalla tavalla, omin sanoin, kommunikoisit heille, että mä haluan olla sinun kanssasi. Ja sitten mä haluan tehdä jotain sun kauttasi. Ei sä, me tullaan sun eteen vajavaisena. Me heittäytetään sun jalkaisi juureen sanomaan, Herra, tässä minä olen, lähetä minut. Mitä ikinä se maksoi, mihin ikinä se johtaakaan, niin lähetä minut. Koska mä haluan tuntea tämän Jumalan, joka sanoo minulle, että minä olen sen kanssasi. Joka niin rakastaa ja arvostaa minua, että haluaa olla minun kanssa ja mennä minun kanssani.